Harjoiteltu rentoutumistaito auttaa synnyttävää äitiä vapauttamaan voimia oikealla tavalla sinne synnytykseen. Lihasvoima ponnistusvaiheessa saadaan kohdennettua paremmin, turha jännittyminen jää vähemmälle ja saadaan riittävästi happea ja voima riittää koko synnytyksen ajan. Kehon kannalta rentoutuminen vie koko keskushermostolle rauhoittava viestiä ja sitä kautta myös hermon ja lihaksen liitos toimii paremmin. Eli viesti aivoilta hermon kautta lihakselle toimii huomattavasti nopeammin ja paremmin. Hengitys ja rentous menee usein käsi kädessä. Kun me jännitetään tai me pelätään tai meitä koskee, me helposti pidätetään hengitystä tai hengittäminen muuttuu kauhean pinnalliseksi ja hyvin vaikeaksi. Sitä kautta myös se, että kun meillä tulee jännittäviä, pelottavia, kivuliaita tilanteita, niin hengittämisellä voidaan vaikuttaa rentoutumiseen paljon. Hyvä palleja hengitys, eli riittävän tänne keuhkoihin alaosin saatu hengitys. Hyvät sisähengitykset nenän kautta, mahdollisesti nenän kautta myös uloshengitys. Suunkin kautta, jos näin hyvältä tuntuu, niin on ihan ok. Mutta se, että me saadaan ohjattua se hengitys riittävän alas, jotta me saadaan keuhkon kapasiteetista käytettyä riittävästi, että meillä on happea tarpeeksi, meidän voimavarat on sitä kautta parempia. Ja yleensäkin se, että kun me rauhas hengitellään, niin meidän mieli rauhoittuu huomattavasti. Pelot muuttuu pienemmäksi, kivut muuttuu pienemmäksi ja huomattavasti helpommaksi ainakin sietää. Eli hengitys ja rentoutuminen menee käsi kädessä. Rentoutuessa autonominen hermosto, ääreishermosto rauhoittuu. Ääreisverenkierto paranee ja verisuonet laajenee samaan aikaan. Kudokset saa paremmin happea ja ravinteita. Verenpaine ja sydämen lyöntitiheys laskee rentoutuessa. Myös stressihormonit, kuten kortisolin eritys, vähenee. Mielihyvähormonien, kuten beta-endorfiinin ja oksitosiinin eritys lisääntyy ja vastustuskyky paranee rentoutuessa. Unen ja levonlaatu paranee, uni on syvempää ja parempi laatusta. Myös aineenvaihdunta rauhoittuu ja koko terveys ja kaikenlainen suorituskyky rentoutumisen myötä paranee meillä. Kyky rentoutua voi auttaa myös yllättävässä kuormittavassa tilanteessa ja univajetilanteessa yllättävän paljon hetkellisesti. Siitä rentoutumistaidosta ja rentoutumisharjoituksista voi olla paljon hyötyä tällaisissa, niin kuin esimerkiksi synnytys.